Moi! Mahtava nähdä pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Ai, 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 ai. Kiitos kun... Hei! Jes! Toit mun lempijuoma vielä. No mä ajattelin, että... Sä huomioit mua. Mut mulla olisi vielä yksi tapa mielessä, miten sä voisit huomioida vaan mua vähän enemmän. Pistää tämmösen päälle. No totta kai. Jos sua kutsuttais ammattinimikkeellä, niin olisiko se imitaattori? No niin se olisi. Kuulostaa kyllä joltain laitteelta. Sanotaan, miten sä valitset sun uhrit? Ehkä töitä semmosen hahmon, jolle olisi kiva laittaa jotain muuta suuhun kuin mitä se oikeasti puhuu. Oi vittu, tää on just tätä. Pelästitkö jos tunnilla, tuon hiljaa vieressä on. Selitykset on niin turhaa olet mun. Kuka pelkää palaa? Mun mielestä tykkäsit. Mä nautiskelin. Se on aina kun saa aikuisen naisen huomiota. Sitä saa kuitenkin aika harvoin. Mm. Tai sais varmaan... Mä ymmärrän, mistä se löytyy. Mä ajattelin haastaa sut imitaatiokilpailuun. Hei! Sklauten motorcycle. Get down! Presidentillisestikin ollaan karaokeen baarissa. Jep, jep. Tää on tällainen rentoutumishuone. Kiekkoa pussin perälle. Kiekkoa pussin perälle. Pussin mielessä. Valitettavasti. Toinen kierros. Siis ei huono. No mutta ei huono. Sykkinä sytyttävä. Mehukas, maukas ja mehevä. Kymmenen. Aika hyvä. Mä en sais ottaa enempää. Sano sinulle, että sä saat ottaa just sen verran, kun sä haluat. Peace and rock and roll. Uudet legot. Karaokea. Kappa likaa sitten varpaitteni. Yhtäisellä. Kaikki tanssimaan. Missä liikummekin, aina meidät huomataan. Tönille, joita ohjaa vasta Saturin. Taivas lyö tulta. Yläpuolella me kaikuu kallioilla äänitotuuden! Mennään eteenpäin. Ja sä oot tehnyt dubbausta enemmänkin muihinkin kuin YouTube-klippeihin. Oi, oi, miten ihanaa! Voi, mitäs tuolta löytyy? Mistä sinä siihen nuksahdit? Nyt kaikki täällä hiljaa, minä oon tämän mehtän vartija. Lentää karhu, kahtokee! Nyt lentää karhuja pitkälle! Sinne morskahti, merkitti viekäy! Mun mielestä me voitais saatella tää biisillä loppuun. Torstaa aamupäivään, hyvä ottaa sokka, kun ihan kunnolla irti. Pukis on märkää, toki sun vappoja yksinen kuvin on härnää. Onka syntynyt rellestä, miksi idastaa ei oo hyydytty ennenkään? Sokka irti! Mä vedin päivilöin! Läpräsin vaan kesäduunit laiminlöin! Mä sä nähnyt sen Cheek-kalenterin. Se Cheek-joulu.